Moikka kaikille, tervetuloa tänne Wubu TVn pariin. Tänään mä ajattelin kokeilla tämmöstä peliä Robloxissa kuin Birthday Party, eli synttärijuhlat. Tätä oli toivottu tuo kommenttiboksissa. Yksi kommentoija kirjoitti, että hän on yrittänyt tätä vetää läpi, mutta aina kuollut tuossa parkourissa. Joten nyt mä lähdin testaamaan, selviinkö. Ja jostain syystä mä en päässyt istua tuohon rekkaan, mä en tiedä minkä takia, mutta ei sillä ole väliä. Noni, homma lähti käyntiin. Noni, täällä on synttärit käynnissä. Kenenköhän synttärit näin se on? Mä en tiedä yhtään. Terve kaikille ja tervetuloa mun synttärijuhlille. Kiitti, kiitti, kuka ikinä ootkaan. Sori, kun teidän piti matkustaa niin hirveän pitkä matka. No en mä nyt tiedä. Tuon rekalla meni aika nopee. Tai kuorma-autolla. Mutta älkää huoliko, kaikki on niin turvallista täällä ympärillä. Ja ennen kuin aloitetaan, älkää menkö lähelle kellaria. Mitä siellä on? Okei. Minkä takia? Kaveri on kyllä vähintään epäilyttävä. Mitä kellarissa on? Omituisia asioita on tapahtunut tuolla alapuolella. Sellaisia, mitä ei voi selittää. Okei. En mäkin halua, että se pilaa meidän hauskuuden näistä juhlista. Selvä. Joka tapauksessa tässä on ystäväni Connor. Moi moi. Olikohan virhe tulla näihin juhliin? Hei tyypit, minä olen Connor. Niin siis kuka tää on nyt tää synttärisankari? Se ei kertonut omaa nimeensä. Mun pitäisi varmaan tietää se. Kiitos kun kutsuit meidät kaikki. Ruby! Se on Ruby. Tää liilapaitanen. Ei mitään hätää. Tutkiskelkaa vaan taloa sillä välillä. Me voimme alkaa availla näitä lahjoja. Okei. Selvä. Onks tässä nyt jotain epäilyttävää tästä talossa? Tää näyttää jotenkin tosi värikkäältä ja tyhjältä. Täällä on vaahtosammutin, mutta ei kai siinä ole mitään outoa. Okei kaikki. Nyt on aika avata Rubin lahjat. Selvä. Mut mitä tuo kellarissa on mua kiinnostaa? Te kaikki toitte mulle jonkun lahjan vai? No, en mä tiedä tuotiinkohan me. Mä en tuonut kyllä mitään. Hei tyypit, me unohdettiin ostaa Rubille lahja. Mitä me tehdään? Oh no. Meillä ei ole mitään lahjaa, kellää. Ei mitään huolta. Katellaan ympärinsä talosta. Jos me löydetään jotain, mitä antaa hänelle. Eli siis me annetaan sen omasta talosta joku sen oma tavara vai? Okei, kyllä. Onks tää mitään? Vahtosammutin? Miten ois? Ehkä ei. Täällä on kun alle. Yes. Okei. Okei, annetaan tää näin nyt tälle Rubille sitten. Tosi kiva idea. Se ei varmaan huomaa mitään. Se ei huomaa, että se oli sen oman alle. No. Koht selvii, huomaako Rubi mitään eroa, että se oli sen oman alle. Tässä on Rubi, sinun oman alle karhusi. Mihin se katos sen alle? Se on jollain varmaan. Tämä näyttää tosi samanlaiselta kuin nallekarhu, joka minulla on yläkerrassa. Niinpä. Mutta kiitos kuitenkin lahjasta, tyypit. Joka tapauksessa, mitäs jos nyt pelattaisi jotain juhlapelejä? Sopii, kuulostaa hyvältä. Yes, minä rakastan juhlapelejä. Ekana voitais pelata tämmöstä peliä, missä etitään piilotettuja esineitä, okei. Eka esine on Piggy Bank. Okei, nyt pitää lähteä etsimään. Possu, onko se säästöpossu varmaankin? Piggy Bank kuulostaa niin hyvältä, onkohan se täällä ylhäällä ollenkaan? Musta jotenkin tuntuu, että se ei ole täällä, ei löydy. Ei se tuolla, mä menen tonne alas, katsotaan onko täällä. Onks täällä? Tossa! Tommonen kivat punaiset posket tällä possulla. Okei, eka esine on nyt löytynyt. Antaa tulla seuraavaa. Okei, seuraava on siis kumiankka. Löytyy varmaan täältä. Tossa. Kylppäristä. Jes, toka on löytynyt. Tää etenee hyvin nämä partygameit täällä. Sitten seuraava on... Mikä on? Kirjoja. Okei, mennään tänne ylös. Täällä oli kirjahylly. Onko se tästä? Vai onko se jostain muusta huoneesta? Mä en tiedä. Kokeillaan tästä. Ei toiminut. Joku löysi jo. Okei, no ei se mitään. Sitten vielä yksi.
Mä menen valmiiksi tänne ylös. Se voisi olla täällä. Seuraava on tyyny. Okei, se on täällä. Muuten se on tossa. Sehän sattu. Hyvä tyypit. Mä luulen, että tää riittää tältä etsinnältä. Joo. Selvitetäänkö nyt, mikä siellä kellarissa on nyt vialla? Aa, ei näköjään. Mitäs jos mennään ulos välillä? En usko, että se on hyvä idea, Ruby. Siis miksei? Eikö se ollut kellarissa se joku kauheus, mikä siellä on? Oo, kyllä. Okei. Onks pihallakin jotain pelättävää? Mitäs jos pelottaisi totuutta ja tehtävää vähän aikaa? Se kuulostaa hauskalta. Minä teen ensin. Minä nappaan Rubin. Totuus vai tehtävä? Totuus. Okei. Mitä siltä kysytään? Mitä kellarissa tapahtuu? Ai ai, Rubi, alappas nyt selittämään. No, siellä piti olla tämmönen varastohuone, kunnes se sitten romahti. Ja sieltä löytyi tällainen muinainen mainaussysteemi. Joku semmonen kaivauspaikka siis. Aa, mielenkiintoista. Minun vuoroni, Connor. Totuus vai tehtävä? Kylläpä sitä kestää kauan vastata tähän näin. Tehtävä. Okei, mikä on päivän tehtävä? Selviää pian. Et varmaan kehtaa laittaa hauskaa tämmöstä vaatetusta päälles. Okei. Toivottavasti olet iloinen. Oo, näyttää hyvältä. Onks toi naisten toppi ja ehkä farkutkin? Korostaa mukavasti noita käsien neliöitä muotoja. Okei, mun täytyy nyt mennä vaihtamaan tää ulkoasu, jotta me voidaan tehdä kakku. Okei. Jei, mä rakastan kakkua. No niin, nyt päästään asiaan, kakun tekoon. Okei, tehdään kakku. Jee. Täällä pitäisi olla nyt jotain aineksia pitkin poikin tätä taloa. Okei, pitääks meidän nytten mitä tehdä? Tarvitaan jauhoja, munia, maitoa ja voita. Okei. Mä lähden heti kattoo, löytyykö täältä niitä. Mitä järkeä, kuka nää on levitellyt tänne ympäriinsä? Täällä on Ruby ja Connor käynyt laittelemassa. Tutki taloa, jotta löydät ainekset. Okei. Selvä. Etitään sitten. Haa, ne onkin jo kaikki tässä. Noni, mennään tekemään kakku sitten. Okei, tässä pelissä tulee varmaan miljardi kertaa tää birthday party teksti tässä välissä. Okei, nyt. Hei, tuo kakku näyttää niin herkulliselta. Aika hienon näköinen. Ei siinä kyllä suklaat ollut noista aineksissa, mutta näköjään kakussa on. Mitä nyt tapahtuu? Tää pimeni. Connor, laita valot takaisin. Tiedän, että sinä olet sammuttanut ne. Mitä? Minä olen sinun vieressäsi, Ruby. Oi, nyt täällä on monsteri tullut näin. Oi joo! Vuosia olen katsellut sinun jokaista liikettäsi. Okei, kiva. Kuka sinä olet? Siinä vilahti, että olen pahin painajaisesi. Wow, katkaa, kakku on tulessa. Ettekä äkkiä jotain, millä sen voi sammuttaa. Okei, täällä oli vaahtosammutin, mä menen hakemaan äkkiä täältä. Se on tossa kulmassa. Tossa. Yes. Tää homma on ihan hoidossa. Sehän oli lähellä. Ei kun se olikin Connor, sori. Ei kun Ruby. Unohtakaa. Hyvä puoli on, että meillä on tämä vaahtosammutin. Me ollaan nyt tosi viisaita tai jotain. Mikä se oli? Okei, menee putkeen tää mun selostus näistä näiden puheista. En tiedä, mikä se oli. Minkä takia se sanoi, että se on tutkiskellut meidän jokaista liikettä? Tai mä en tiedä, ketä se edes tarkoitti, kenen liikkeitä se on seurannut. En tiedä, mutta... Oi ei, ei taas! Valot meni taas. Ne ei mennyt totaalisesti. Powerit on tainnut lähteä pois tästä talosta. Tai sähköt. Meidän on pakko vetästä jotain vipua, jotain generaattoria, ja se on jossain täällä talossa. Ettikää sitä, se on tässä. Se oli nopeeta.
Näin joton 100 kertaa aikaisemmin. Niin kuin sanoin, luulen, että nyt on aika mennä sänkyyn nukkumaan. Ruby on oikeassa. Me ei voida vain jutella täällä aamuun saakka. Okei, kiva tää mun asento. Mitä tää on? Oh, miksi mä zoomasin tähän? Okei, kaikki. Nyt nukkumaan. Ohjeena, voit nukkua tuossa sängyssä tai istua ihan missä vaan talossa. Hyvää yötä. Noni, nyt on aamu valjennut. Ei, en ole nähnyt Rubia koko päivänä. Tai tänään siis. Okei, Ruby on kadonnut. Voitteko etsiä sitä Rubia täältä ympäriinsä? Mä menen etsiä täältä WC:stä. Ei oo täällä altaassa, ammeessa. Mistä se voi löytää? Mun pää nyökyttää, tos ei oo. Onks se tää pöntössä? Mä kurkkaan tänne. Ruby, oot sä siellä? Vastaa jos oot. Okei, ehkä Ruby ei oo sielläkään. Nope. Okei, aika loppu. Outoa. Ruby ei ole missään. Kyllä se jossain, kyllä täytyy olla. Okei. Kattokaa. Portaissa on jalanjälkiä, mutta ne on märkiä. Mä en olisi kyllä ikinä arvannut, että noi on jalanjälkiä, mutta... Ne olisi varmaan kuin kamelin jälkiä oikeesti. Märkiä jalanjälkiä, mutta eihän Ruby on mennyt mihinkään märkään. Kaikki ovet on kiinni, Ruby ei ole voinut mennä täältä mihinkään. Mutta entäs jos noi ei olekaan Rubin jalanjäljet? Niin, ne on varmaan se monsteri, joka on seurannut meidän jokaista liikettä. Mitä oikein sanot? Entäs jos me ei oltukaan viime yönä talossa yksin? Ja sen takia kaikki tää tapahtuu. Niin kuin sanoin, kaikki ovet on kiinni ja lukossa. Ja ne ovat silti. Mutta entäs jos se ei tullut ulkopuolelta? Entäs jos se tulikin sisäpuolelta? Tai siis ne jäljet vai tuli? Okei. Ei, älkää olko ihan hulluja. Mehän tutkittiin kaikki paikat paitsi se basementti. Ootko ihan varma siitä? Ruby sanoi, ettei kannata mennä lähelle tuota basementtia. Se on ihan totta. Meidän mentävä varmaan tuonne basementtiin. Mulla on vähän sellainen tunne. Okei, mutta mä jään tänne näin. Siltä varalta, että Ruby tulee ulkoa tai jotakin. Minkä takia oot niin peloissas? Okei, tää tietää nyt jotakin, tää Connor. Ruby oli mun paras ystävä. Tarhasta lähtien. En halua menettää häntä. Okei, mutta jos haluat jäädä tänne näin, etkä edes yrittää auttaa kaverias, sitten sun pitää tehdä niin. Okei. No niin, jääppäs Connor nyt vaan tänne, me selvitetään tää homma. Onnea sinne alakertaan. Joo, kiitti Connor. No niin, nyt etsitään Ruby. Okei, mä oon nyt tullut tänne alas. Ja tästä pitäisi valkata. Mä menen tästä keskeltä. Katsotaan mikä tää oli. Tää oli muuten oikee. Hei, mä käyn näyttämässä näille muille, että tää oli oikee. Jos mä vaan pääsen tästä ylös, mä en tiiä. Katsotaan tosta. Yes. No niin. Okei, mä oon ihan ehjänä. Ainakin toistaiseksi. Ton pyörimisen jälkeen ei tullut mitään. Kuka toi on? Oo, täällä on joku. Miksi se istuu tuo nurkassa? Näyttää siltä, että tämä on muinainen kaivauspaikka. Ja näyttää siltä, että seinässä on aukko. Oo, tyypit. Kuka tuo on? Niin, kuka tää nyt on? Ruby, oletko se sinä? No ei tää nyt Rubilta kyllä näytä. Ei, minä en ole Ruby. Minä olen Ellie. Minä olen ollut täällä jumissa jo jonkun aikaa. Minkä takia olet täällä? Apua, tää menee todella jännittäväksi. Kuka on Ellie ja miksi on täällä? Minä juoksin tänne monsteria pakoon ja se näytti Rubilta. Oh no, mitä nyt tapahtuu? Tää meni punaiseksi. Menkää nopeasti alas. Minne alas? Ah, tuo Ruby on tossa. Hei tyypit, se on minä, Ruby. Mä en usko tähän kaveriin. Tää on se, kuka on seurannut meitä kaiken aikaa. Älkää kuunnelko.
Hän katsoo teidän, tai seuraa teitä. Ja se voi loppua huonosti. Okei, kukaan ei liiku. Mä oon ihan okei, tulkaa takaisin, niin voidaan mennä takas tonne talolle. Älkää kuunnelko sitä. No, ketä pitää kuunnella? Noos kimoksi out jad trip. Mitä? Okei. Se on mennyttä nyt. Se oli lähellä. Okei, täällä on jotain välineitä. Meidän pitää ilmeisesti ottaa joku näistä. Joo, se oli. Nyt teidän pitää löytää tie täältä ulos. Okei, tästä pääsisi varmaan ulos. Tuolla on noita välineitä, mä käyn hakemassa. Me ei voida jättää Rubia. Ja sitä paitsi noi rampit on jotenkin liian jotain. En tiedä mitä ne oli, mutta meidän pitää nyt löytää joku toinen tie ulos. Jos muistan oikein, siellä pitäisi olla vasara, jolla voitte rikkoa tuon ulko-oven tai noi lankut tuolta pois. Okei, mä en saa tätä vielä tästä näin. Noni, nyt te teitte sen. Nyt rikkokaa ne. Okei, nyt tosta. Yes. Täydellistä. Mikä tää keppi on? Täällä on joku keppi. Tätä varmaan tarvii johonkin. Ennen kuin menette, voitteko antaa minulle jotain, että pääsen ylös? Aa, se on tää keppi. Okei, eli toi. Totta kai. Mitä tapahtui jalallesi? Mä en saa tätä keppiä tästä vielä klikattu. En mä tiedä, onko se tää, mutta... Se monsteri teki tämän. Ouch. Se oli nyt hirviö, kuka täällä on riahunut. Kiitos, nyt mennään. Okei. Nyt päästiin seuraavaan huoneeseen. Parkouria. Enpä olisi arvannut, että täällä on parkour-rata menossa. Tai kurssi. En minäkään. Mutta tämä on joku muinainen kaivaussysteemi. Ja tämä on todella omituinen. Joka tapauksessa minä menen ensin. Aha, tänhän kannattaa mennä kepin kanssa ensin, tän Ellien, totta kai. Okei, nyt pitää selvittää siis parkour-rata tosta. Nyt lähettiin. Okei, keskittyminen on 100. Oi, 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 nää vaikeutuu. Oh no. Yes. Huhhuh. Mitä toi nousee toi laava? Kattokaa. Oh no, Ellie, tuu tälle puolelle, hei. Ellie jäi tonne, mistä toi laava nousee. Kyllä hyvin tuu käymään. Keppi ainakin vähän sulaa. Okei, se jää seuraamaan. Kattokaa, tuo toi nousee. Tossa ei olisi hyvin käynyt, kyllä. Hyvä tyypit. No niin, nyt pitää tehdä mase vai? Okei. Täältä pitää löytää nopeasti ulos. Tää on aika ihme nainen tää Ellie. Jalka loukkaantuneena se vetää täällä parkourit ja maset. Sokkelokin onnistuu. No niin, nyt pitää löytää tie ulos. Mä en tiedä mihin mä oon menossa. Mä vaan lähden tähän näin. Nyt mä menin yksin tänne. Ei. Oikotie. Tarvitaan löytää nyt. Ei. Seinä tuli vastaan. Mistä täältä pääsee? Mä en tiedä, tuliks mä samaa suuntaa jo? Oh, nämä maset ei ole mun... Aha, nyt löytyi muut. Nämä maset ei ole todellakaan mun... No nyt! Yes! Ihan tsäkä. Joo, maset ei ole mun alaa. Mut onko kenenkään? Hei, Connor ja Ruby! Ne löytyikin täältä. Mitä ihmettä? Mitä tää Connor on nyt täällä näin? Tässä on aukkoja tässä tarinassa vähän enemmänkin. Apua! Connor yrittää tappaa minut. Jep, jep. Mitä? Ei, se ei ole oikein, Ruby. Ruby on se monsteri. Aha, Ruby on siis hirviö. Minä en ole hirviö. Minä voin luvata sen, Ruby. En tiedä, kehen voi uskoa. En minäkään. Mä en, siis, no joo, mähän ton sanoin. Mä en tiedä, mitä pitäisi sanoa. Me tiedämme, että monsteri voi ottaa haltuunsa kenet vaan. Mutta kumman se on ottanut nyt haltuunsa? Jaa. Musta jotenkin toi Ruby oli epäilyttävä, mutta niin on kyllä toi Connorki. Minä sanoin, että se on Ruby. Mitä?
Ei, monsteri on piiloutunut asuun. Ja nyt se yrittää vaan tehdä täällä temppujaan. Meidän pitää nyt valita, kumpi meidän pitää tappaa. Minkä takia toinen pitäisi? Okei, nyt tuli äänestys. Save Ruby, save Connor. Mä laitan save Connor tohon noin, koska kyllä tossa Rubyssa oli jotain outoa. Tosin niin oli tossa Connorissakin, mutta valkataan näin, katsotaan teinkö väärän valinnan. Mitä nyt tapahtuu? Oi! Ruby on mennyttä. Olipa karu loppu. Kiitos niin paljon, kun pelastitte minut. En voi uskoa, että me teimme tuon. Ruby on mennyttä. Mutta entäs jos se ei ollutkaan oikea Ruby? Entäs jos se olikin monsteri piiloutuneena valeasuun? Joo, kuulitteko tuon huudon? Se vain oikea monsteri voisi kuulostaa tolta. Olet oikeassa. Ruby on todennäköisesti jossakin. Meidän vaan pitää löytää se. Jatkuuks tää parkouri? Mitä? Good ending. Tää loppu tähän. Ei tullutkaan jatkoa. Okei, eli mä siis tein hyvän valinnan vai? Connorin säästäminen oli siis oikea valinta ilmeisesti, jos halusit hyvän lopun. Okei, tää oli mielenkiintoinen loppu tälle synttärijuhlalle. Mutta kerro ihmeessä kommenttiboksiin, mitä tykkäsit videosta. Me nähdään seuraavilla videoilla. Tuu silloin mukaan. Kiitos kun katsoit.